Sori jos tungettelen, mutta ootko koskaan miettinyt, miksi operaattorit tarjoaa parhaat tarjoukset aina vaan uusille asiakkaille? Soneran asiakkaana saisit tämmösen hienon täbyn huippuedullisesti. Hyvä Soneran asiakas, hae mahtava Samsung Tab huippuedullisesti Soneralta ja hanki samalla netti- tai kännykkäliittymä. Käytä itse tai anna lahjaksi. Kärsitkö kovasta vatsasta, kun monipuolinen ruokavalio, vedenjuonti ja säännöllinen liikunta eivät tuo helpotusta tilapäiseen ummetukseen? Kokeile Laksoberonia. Illalla otettu Laksoberon vaikuttaa yön aikana helpottaakseen oloasi heti aamulla. Laksoberon. Hellä ja ennakoitava helpotus ummetukseen. Proff. Laaja valikoima lumityövälineitä kaikenlaisten kinosten selättämiseen. Esimerkiksi ergonominen kantokahvalla varustettu Proff Lumikola. Edullisesti vain 3,995. Rautiasta ja K-raudasta. Veikkaus.fi on aina avoinna elämyksille. Ore- ja sykepeleissä arvonnat 7 minuutin välein. Päävoitot nyt jopa 100 000 euroa. Pelit ovat käynnissä tälläkin hetkellä osoitteessa veikkaus.fi. Shell ylpeänä esittää ennennäkemätön ja ainutlaatuinen Ferrarin Formula 1 malli, rakennettu Lego-palikoista. Tankkaa 30 litraa V-Power Nitro Plussaa ja yksi kuudesta Lego-autosta on sinun 2 eurolla. Shell V-Power Nitro Plus. Kaikkiin bensiinimoottoreihin. Vain Shellistä. OBH Nordican Gravity on täysin uudenlainen pour-over-suodatusmenetelmää hyödyntävä kahvinkeitin, jonka tarkka suodatuslämpötila korostaa kahvin oikeita makuja ja parhaita aromeja. Siksi jokainen Gravityllä valmistettu kahvikupillinen on täydellinen, kuin luotu kahvin ystävälle. OBH Nordica. Designing good life. Nokia Lumia 2520 on täydellinen kumppani koti- ja työkäyttöön. Nokia Lumia 2520 on loistava näyttö, ja vauhtia sille antaa Saunalahti tablet-liittymä. Elisan myymälästä ja osoitteesta saunalahti.fi. Elisa. Siinä on idea. Curtis, are you watching this? Okay, tomorrow never comes. Perjantaina Subin leffa-illat aloittaa The Rocker ja Alaston rumpali. Lauantaina näe Mark Wahlbergin Suuri tuska elokuvassa Max Payne. Sunnuntaina Oceanin jengi on munavarkaissa. What are we stealing? The famous Fabergé coronation egg. Right? That's what happens when you do that. You get that. Maanantai-illan komediassa käännetään toinenkin poski. Keep it together, right? Come on, let's go! Subin leffa-illat 9:00. Rikostarinoita Pohjolasta. Regel nummer 1. Sørg for å vite alt om de du besøker. 2. Bruk aldri mer enn 10 minutter. For hvert minutt som går, øker sjansen for at noen kommer uventet hjem. 3. Ikke legg igjen DNA. 4. Ikke kast bort tid med å skaffe en dyr kopi. Selv med banalt enkle forfalskninger tar det uker før du blir oppdaget. 5. Før eller senere vil en av to ting være nødt til å skje. Du kommer over et kunstverk så verdifullt at du slipper å bekymre deg for noe som helst. Eller du blir tatt. Joe Nesbøen dekkariin perustuva rikoselokuva Headhunters. Ensi illassa lauantaina.